Tervetuloa Pienolut julkalenterin pariin. Toivottavasti teillä oli eilen ihanat linnanjuhlan kanselumeiningit ja pienbryyingin oluen nauttimissessiot. Kyllä. Mä olen Erkki. Minä olen Eki. Ja nyt me avataan torstain kunniaksi 7. luukku. Toivottavasti teillä on tämä kalenteri kotona, ja jos ei, niin kirjoita kommentteihin, miksi olet loser. No ei. Läppä. Mut oishan se kiva, jos ois. Arvapa, se on taas iso tölkki. Siis jokainen on iso tölkki. Mut nyt päästään kyllä johonkin ihan muulle linjalle. Whiplash Immolator Triple Decoction Smoked Doppelbock. Eli laageri. 8,6% laageri. Siis melkein tripla-epävahvuuden laageri, joka on savustettu. Se on kyllä, kun me juodaan tässä niinku 1 olut päivässä, niin jotenkin ne edelliset päivät kyllä tuntuu jo vähän. Kyllä se rupeaa pistämään. Niin mä luulen, että tämän päivän jälkeen kanssa. Tää on varmaan vahvin, miten me ollaan tähän mennessä. Se on muuten totta, ja se on ainoa eka laageri. Kyllä. Tää on vähän riski. Big risk, high risk, high reward. Se on oikein väristä. Smoked, ja haluaisitko kertoa jokin, mitä tarkoittaa triple decoction? Se tarkoittaa tietääkseni sitä, että sä otat sitä, sä kiehutat sitä mäskiä ja sit sä lisäät sitä sinne takaisin sinne mäskäykseen. Jos otat sitä mäskiä ja sä kiehutat sitä ja sit sä laitat sen takaisin sinne mäskin sekaan. Eiks niin? Mä en tiedä. Mun mielestä menee siis näin. mä vaan tiedän, että laagereissa se on ihan pirun hyvä juttu. Double decoction on jo kova ja triple on jo niinku ihan eeppinen. Mut sen mä tiedän, että se on hyvä juttu. Eli jotenkin, siis mä en oo ikinä tehnyt sillä tekniikalla itse. Mutta siis käsittääkseni kiehutetaan sitä mäskiä. Sehän tarkoittaa sitä, että se ei ole enää käymiskelpoisia sokereita ei enää irtoa siitä. Niin sit siitä jää vähän niinku makeutta ja toki se keittäminen varmasti niinku myöskin tuo semmoista varmaan jotain karamellisuutta tai jotakin siitä. Ja se on vähän niinku semmoinen laagereiden double tai triple dry hop. Että se tavallaan niinku vaatii aikaa, efforttia, mutta yleensä sillä saa niinku todella hyvät maut. Ja nämä belgi hommat, niinku toi Wefletere, niin siinä on jonkinnäköinen decoction-systeemi, tietääkseni myöskin käytössä. Ja nythän me ollaan siis Irlannissa Dublinin kaupungissa Whiplashin meiningeissä. Ja pakko sanoa, että mä en edes muista, että 8,6. Se on ihan sikavahva laageri. Pikku savutuoksus, ei mikään mega vahva. Oi, muuten tosi nätti savuntuoksus. Tykkään. Ei mikään palvikinkun tuoksu. 1. Huikka. Kaikki tietää. Säännöt. Ei varmaan. Ihan varmaan 5,5. Siis mä en tiedä, onko mulla joku maku tässä vikana, mutta mun mielestä tää jotenkin ei tunnu yhtään niin vahvalta. Vai tuntuu? Siis ei. Tai siis niinku joo ja ei. Siis siinä mielessä, että siis niinku jos mietit jotain tuplapukkia, joka on ihan hirveetä, siis joku tää suomalainen Olvin tuplapukki, sehän on ihan kamalaa. Ja viime vuoden kalenterissa oli Lerviikin eli Lärvigeen toi Doublebock 8-pinnainen, ja mä muistan, mä katsoin sen video äskettäin, ja mä olin heti silleen, että onhan tää hyvä, otaanko viinonen. Mulla ei tästä niinku, mä en saa sitä viinoset missään. Ei, mutta on tää savu on kiva. Siis mun mielestä savu on just sopivassa suhteessa. Tää on todella tasapainoinen, ja siis niinku Whiplashin olothan ylipäänsä on mielestäni tosi tasapainoisia ja tosi kliini. Tää on tosi hyvä. Tää on tosi hyvä, mut siis melkein 9%. Kyllä. Vaarallista tavaraa. Ihan älytön. Siis mä oon todella yllättynyt. Niin. Savu yskittää vähän. Pikku savut. Pitäisikö meidän pyörittää nyt arvostellaan Discordissa ollut ja alhaan linkki, ootte jo nähnyt näitä videoita, tiedätte homma. Neljä. Miltä tämä olut maistuisi entisen STM-hallitusneuvoksen kanssa ruokaviraston pikkujouluissa? Tämä on jatkumo viime vuoteen, koska viime vuonnahan se oli STM:n
STM:n hallitusneuvoksen kanssa, mutta nyt se on entisen STM:n hallitusneuvoksen kanssa ruokaviraston pikkujouluissa. Hänhän on siis itse asiassa vain virkavapaalla STM:n hallitusneuvoksen paikasta, mutta se on tuolla virkahenkilö maailmassa ihan normaali käytäntö, kun vaihtuu duunipaikka. Mutta siis Ismo, mikä Ismon nimi on? Ismo Leiko. Kaikkien olutharrastajien vihaaman Ismon kanssa. Tätä juotais, mikä se oli? Pikkujouluissa. No mikä siinä? Musta tuntuu, että mä viime vuonna olin, että Ismo varmaan tykkää perinteisistä... Tuominen, eikö se? Enpä muista. Joo, ehkä Ismo. Ehkä sillä ei ole niin suurta merkitystä. Kirjoittakaa kommentteja, onko se Ismo Tuominen vai Ismo Leikola. Kyllä tää varmaan maistuu, koska tätä voin... Ei kun hetkonen. Ei, se on niin absurdi tilanne silleen, tosi vaikea ajatella mikä ollut. Oliko se uusi mahdollinen raja 8 volttia? Oh. Se olisi just sillä, että Ismo voisi naureskella partaan. Tätä vähän sitten. Eli 1/5. Onko 1/5? 1/5. Sitten lähdetään antaa arvosanaa. Minä olen 3-1 häviöllä. Ja taas on muuten erittäin vaikea. Mulle helppo. Siis mulla tuli äsken tossa jo selvä mielikuva tästä. Siis ihan selvä. Ei kysymystäkään. Mä veikkaan taas spoton. Mun tussi ei toimi enää. Eikö nyt toimii? Siis tää on varma. Ei se voi olla mikään muu. Ai. No mä kirjoitin sen jo, mutta se meni vähän pieleen. Mitä laitat? 3,59. 368. Joo, oikea vastaus on 3,7. 3-2 tilanne. Siis mulla oli jotenkin ihan siis varma tästä. Mä olin ihan varma tästä. Jotenkin tästä mä olin valmiin kuin mistään toistaiseksi. Liian matala tuli tuossa, mutta tilanne tiivistyy. Laitetaan tänne meidän Megablendin, jonka siis toinen meistä juo jouluaattona, se joka on arvannut huonommin. Ja jos me ollaan tasatilanteessa, niin sit me juodaan molemmat. Sitten meillä on joku tiebreaker. Sitten me mietitään joku tiebreaker. KPS. Laittakaa sitä peukkua sinne oikeesti sinne videoon. Mä tiedän, että se on ärsyttävää. Ja paina sitä subscribeä ja sitä kelloa ja mitä ikinä haluatkaan painaa. Ne on kans ihan ok. Ja osta joulukonteja, tuu käydään pienessä. Joo. Ja sano moi kun nähdään. Huomenna se. No, huomenna on perjantai. Perjantai! Perjantai! Huomenna moikka!